In my restless dreams, I see that town. Silent Hill. Yleensä silloin kyllä löytää jotain vähän parempaakin tekemistä, että okei, mä käytän tämän viimeisen tunnin tehokkaasti asian X. Vaikka niin, tauot kyllä pitäisi pitää. Mä pyrin aina pitämään mun viimeisen tauon sille, että kun sieltä tauot tulee pois, niin päivä on tunti jäljellä. Se on semmonen taktiikka, mitä mä sovellan. Mikä? It doesn't sleep. Yök. Okei, me lupattiin takas tänne. Eli... Laura, stop! Siinä. It's dangerous! You little shit! Maria! Eikö sä taklannut sitä? Did you see the little girl? Yeah, I tried to stop her, but... She went that way. We can still catch her. Niin no, Maria saattaa olla ihan tuntematon sille. Ehkä se nyt ei... Niku... Okei. Okay. Brookhaven Hospital merkatti. No, meidän pitäisi on pieni tyttö yksin täällä kaupungissa, mutta loot! Mun pitää katsoa, onko lootti. Hitto, Maria muuten varmaan reagoi tähän. Mitä se sanoo? James, ei se sinne mennyt, mitä sä teet? Mun loottiaistit kihelmöi. Mä haluan loota tai must loot. Hitto, toi lepatus on pelottava, se on tommonen matala... Matala pauke, mikä siitä tulee. Hetkinen, mitä? Mä katsoin, että tossa olisi ollut niinku selkeä avainreikä, mutta eipä ollutkaan. You startled me. Laura kuuntelee, että mitähän ne oikein tekee siellä, kuuluu vaan kun autoja hakata. Okei. Joo. Tsekataan sitä teatterin ympäristö vielä. Hetkinen, miten Maria pääsi tänne? Sehän jäi sinne taakse. Kai se löysi joku Parkour Pro-reitin. Hyvä, kiitos. Tämä on perus redneck-meininki, tämmönen hengailusohva laitettu talon eteen. Ulkona hyvä sää, mä menen vetää kaljaa sohvalle. Mut ulkona, don. Se jos joku on eksoottista. Se on kyllä kieltämättä kesällä, kun on oikein hyvä sää, niin mä tykkään mennä parvekkeelle istumaan tommoseen puutarhatuoliin ja korkata siinä kylmän huurteisen. A feeling like no other. Nyt on kyllä säät vaan sen verran kurjat, että ei sitä oikein mielellään harrasta. Vaikkakin talvella totta kai sitten, kun lunta sataa ja jos on vaikka, niin sataa lunta, niin menee sitten ulos yöllä katsomaan. Siinä on ihan kiva fiilistellä se joku 5 minuuttia ennen kuin alkaa olemaan ihan liian kylmä. Okei, mä luppasin nyt takaisin. Tää usva vähän niinku tekee tästä näkemisestä vaikeeta. No ihme, okei, Maria on ehkä vaan tottunut siihen, että James juoksentelee ympärinsä kuin päätön kana, niin se ei ole nyt enää vaivaudu muistuttamaan, että me ollaan menossa taas väärään suuntaan, James. Se pikkutyttö on varmaan jo hirviöruokaa, James. Come on, James. Täältä varmasti löytyisi neuloja ja terveysjuomia. Jaha, kato. I fucking knew it. Give me your shit. Täydellistä. Okei, 2 heltonenkin. 5 syringeä, nice! Syringe on vaan vähän hidas käyttää, niin se pitää niinku ottaa kunnolla etäisyyttä vihollisiin ennen kuin semmosen poppaa. Okei, mä en uskalla painaa... hetkinen. Ei, joo, James ei osaa kiivetä tällaista asioita yli. Siinä pitäisi olla semmonen valkoinen liina, silloin se uskaltaisi kiivetä yli sit. Itse asiassa... Niin, hei. Se ikkuna, mistä James meni aikaisemmin sisään... Sinne teatteriin? Mitä? Mikä musiikki yhtäkkiä?
Okei, me nähtiin, että se meni sinne. Me tutkitaan silti tää ympäristö. Brookhaven Hospital. Tää on vaihe, mitä mä oon kammoksunut, mutta myöskin odottanut innolla, että me päästään menemään tonne. No, varmistetaan nyt vielä, ettei missata mitään. Aa, niinku esimerkiksi tämmönen neula. No, 6 neula. Me voidaan antaa Marjallekin pistos kohta. Hei, haluuks sä? Tää tuntuu tosi hyvältä. Come on, ota vähän. Roskaa. Mä tsekkasin muuten, mä taisin aikaisemmin puhua justissa tästä, että kuinka monta erilaista sairaalaa Silent Hillissä on. Niin, on tosiaan on Alchemilla ja Brookhaven. Alchemilla on normaali sairaala, ja Brookhaven on psykiatrinen sairaala. Mä itse asiassa googletin, että niinku, onko psykiatrinen sairaala niinku ihan oikea termi. Hetkinen, miksi tässä on... Kuka kuoli? Mä mietin, että psykiatrinen sairaala kuulostaa hassulta, mutta se, siis käytännössähän se tarkoittaa siis mielisairaalaa, mutta kun mä mietin sitten mielisairaalaa, niin mä myöskin miellän sen termin mental asylum, joka taitaa olla vähän eri juttu. Niin kuin mental asylum on taitaa olla tää tuttavallisemmin sanottuna, tai klassisemmin sanottuna, hullujen huone, eli pehmeät huoneet ja vaikeat tapaukset. Okei, selvä, joo, ymmärrän. You know, loot. Niin kuin mä sanoin, loot. I love loot. Mut niin. En ole ehkä ekspertti, mutta mielisairaala ja psykiatrinen sairaala, niin kuin jotenkin, niissä on eri vibat. Mielisairaala on just se, missä ollaan pakkopainoissa ja niin kuin ollaan kriittisesti päästä vialla, mutta psykiatrinen sairaala on sitten se, että okei, nää ei ole ehkä niin far gone vielä. Mutta en mä tiedä. Lähinnä vaan, että mikä fiilis jostakin termistä tulee. Okei, eiköhän me nyt olla tutkittu kaikki. Vai ollaanko? Ootas nyt. Kaikki saamarin kadut ja kuistit näyttää samalta. Ei, joo, tässä me käytiin. Noniin, selvä, nyt mennään sairaalaan. Ehkä mun pitäisi mennä mielisairaalaan. I love loot. I want to find loot. Pyöri vaan pehmeässä huoneessa ympyrää pakkopaidassa hokemassa loot. I have to find loot. Niin, ja sitten Homecomingissa on Oat Grove Sanitarium, muistaakseni, joka on myöskin mielisairaala. Ja sitten Alchemilla oli muistaakseni siinä, oli niinku väärin nimetty myöskin mielisairaalaksi tai psykiatriseksi sairaalaksi. Mikä meinaa, että Silent Hill Homecomingin aikana tässä pienessä lomakylässä on 3 mielisairaalaa, eikä yhtäkään normaalia sairaalaa. Mehän löydettiinkin se file tässä aikaisemmin, mikä sanoi, että... Mitä? Yeah, but it's empty. Somehow that seems worse. Kuka tarvitat? Ja hetkinen, onks tää sittenkin semmonen astetta vakavampien tyyppien hoito, jos täällä pitää olla haulikko käsillä? Keep your weapon pointed in a safe direction so that accidental discharge will not cause injury. Finger off the trigger. Do not put your finger on the trigger unless you are ready to shoot at your intended target. Ja keep your gun unloaded. Keep your weapon unloaded while in storage. Only load your weapon when you are ready to use it. Ihan hyviä ohjeita. Make sure that the rooftop door is always locked. Toi paisto heti silmä. Ihmet, sitä ei voi poimia tosta. Fire emergency, contact info, bla bla bla. Niin me löydettiin aikaisemmin se file, missä porukka pois puhuu, että tän... Crow, high velocity buckshot. Ai että, kohta syödään hyvin. Että tää kaupunki on vähän niinku ei oikein tykkää siitä, että niillä on mielisairaala täällä. Mä nyt vaan sanon suoraan sen niinku mielisairaala. Mä en oikeesti tiedä, että ajatteleks mä vaan niinku liian diipisti noitten termien merkitystä. Mut kaipa niinku ihmiset just miettii, että tää on tämmönen kiva pian lomakaupunki, mutta meillä on täällä keskellä tämmönen hullujen huone. Emme dikka. Noni, saatiin kartta. Ja tässä mestassa on paljon huoneita. Tää on vaan yksi kerros. Okei, tässä ei oo muita kerroksia. Selkeä. Noni, missä se haulikko on? Gimi.
Okei, tuli siinä kaikki muutkin kerrokset. Elikkä, ykkösfloora, kakkosfloora, täällä on paljon tutkittavaa. Nyt en muista niinku kovin hyvin ulkoa, mutta nyt kun mä vaan katon tätä, niin tää ei näytä niin tutulle. Tän layoutti saattaa kans olla aivan erilainen. Varmastikin tuttuja huoneita löytyy, mutta samalla tavalla kuin niissä kerrostaloissa, niin ne on varmaan levitelty siis sinne tänne pitkin poikiin, niitä on remiksattu ja muuta. Mutta sehän pitää asiat niin saamarin freesinä, se on hyvä juttu. Yllättävän valosaa täällä. Niin kuin ei ulkona äsken ollut näin aurinkoista. The director requested the files of the three crucial patients. You know which ones. Could you please bring them to his office? Three crucial patients. Okei, elikkä kyllä täälläkin on varmaan sitten ollut jotain astetta pahempia tapauksia. Wow! Aha! Tän sit saa, kun jätetään ikkuna auki. Paperit leviää pitkin poikin. Ai hitto, kattokaa miten yksityiskohtaisesti tää mesta on sisustettu. Aivan mahtavaa. Tuntuu, että mä haluun niinku nuuskia läpi jokaisen pöydän ja laatikon. Mitäs tässä? Looks like there is a key in there. Aha. No combination now. No eiköhän käydä kaikki 900, tai sorry, 1000. Might be written down somewhere. Käydään kaikki 1000 numerokombinaatiota läpi. Siinä meillä on save pointti. Hyvä. Vedetään savet siihen ihan just. Nimittäin nyt. I had to be sure that the room is empty. Of loot. I fucking love loot. Lukuun ottamatta sitä yhtä törmäystä niihin jalkoihin pihalla, niin meillä on ollut aika rauhallinen alku tälle sessiolle. Ihan kiva. Ja tääkään mesta ei tällä hetkellä näytä olevan erityisemmin fucked up. Ja jos se Otherworld ei ole vuotanut tänne jo. Aha, ja kaikki on totta kai lukossa edelleen. Mutta tää on silent... Oh. Aha. No, selvä. Siitä ei oo menemistä. Kukahan siellä on haluttu pitää? Mitä siellä on? Ei se sano. Mitäs tässä? Dr. Hughes and Dr. Atkinson in the garden. Miksi niiden naamat on piilos? No creepy patsas. Toi vähän näytti, että se olisi kattonut meitä. Sentään sen pää ei liiku. Ei vedä mitään Eternal Darkness-settejä. Onko muuten siellä yleisössä ketään, kuka on pelannut Eternal Darkness-peliä? Se on GameCubelle julkaistu tämmönen survival horror kauhupeli. Survival horror kauhupeli. No, joka tapauksessa. Se on peli, missä oli, se taisi olla ensimmäinen, ainakin niinku ison nimen peli, missä oli tämmönen niinku sanity-mekaniikka. Elikkä kun sä koit niinku kamalia asioita siinä pelissä, otit damagea sun muuten, niin sun hahmon mielentila kärsii. Ja lopulta se aiheuttaa hallusinaatioita ja erilaisia eventtejä siinä pelissä. Esimerkiksi, jos sun hahmo alkaa pelkäämään tarpeeksi. Sori Maria, mä haluan pitää tämän lampun päällä, varmasti näen. Ja sen takia kohta sä et näe, koska sä sokaistut sen takia. Siinä pelissä on jo tää sanity-mekaniikka, että kun sun hahmo tarpeeksi kärsii ja alkaa pelkäämään. Brookhaven Hospital. 1920. No vanha mesta. Niiltä saattaa yhtäkkiä sin pudota pää. Tai kamera alkaa kääntymään sille, että se peli näyttää, että se on vinossa. Mutta jotkut niistä efekteistä on niinkin metkoja, että yhtäkkiä pelistä hävii äänet. Se näyttää siltä, että kanava vaihtuu. Volyyminappulaa painaisi joku. Yksi kamalimmista niistä efekteistä, mitä tapahtuu, on se, että kun sä yrität seivata, niin se peli kysyy, että haluutko poistaa sun seivit? Sä klikkaat ei, ja sen jälkeen siihen tulee palkki, mikä näyttää, että sun seivit poistetaan. Ja sen jälkeen se peli välähtää, ja mitään ei tapahtunutkaan. Mä ja mun yksi kaveri pelattiin se, remember, if you experience poor appetite or significant weight loss, insomnia or hypersomnia, loss of interest or pleasure in usual activities, feelings of worthlessness or guilt, diminished abilities to think or concentrate, contact your healthcare provider immediately. Kyllä, toi on hyvä neuvo.
Oikeesti. Hyvä, että näinkin kamala peli. Kuitenkin haluaa pitää vähän huolta pelaajiensa mielenterveydestä. Niin. Me kaveri hommas tän peli. Oh, no niin. Hei, voitaisko me jutella? Laura. Wait. It's okay. We don't want to hurt you. Eipä sitä näytä kiinnostavan. Mitä se piirsi? Why would she run from us? I don't think she likes me very much. Näkeekö se Jamesin jonkinlaisena sutena vai? I don't know. Et Laura on toi jänis, että James on iso paha susi. Sepä kiva, tosi piristävä. Niin, mitä mä olin sanomassa. Joo, kaveri hommasta Eternal Darknessin. Mulla oli Wii. Me popattiin se levy. Se Wii oli tarpeeksi vanha. Se pystyi pyörittämään GameCube-pelejä. Ja pystyi käyttämään GameCube-ohjainta. Niin, me testattiin sitä peliä ja pelattiin sitä joku tunti pari. Oltiin siellä, että okei, nyt voisi seivata ja jatketaan sitten joskus toiste. Ja me älyttiin, että... Ei muuten mennä toisiin kerroksiin vielä. Me älyttiin, että meillä ei ole muistikorttia. Niin me pelattiin se peli yhdeltä istumalta läpi. Se oli aikamoinen operaatio, mutta hemmetin hauska sellainen. Mikä tarkoittaa tietenkin, että me ei koskaan päästy sitten kokemaan tätä save delete, niinku säikähdystä siinä. Mutta meillä oli yksi, mikä oli aika fucked up. Yhden chapterin jälkeen se peli yhtäkkiä vaan leikkaa ruutuun, missä se on, että kiitos kun pelasit tätä ja tätä. Tarina jatkuu, Eternal Darkness, Sanity's Requiem, jatko-osassa. Ja se oli siinä muutaman sekunnin, niin kuin se oli se ruutu siinä. Me oltiin vaan silleen, että mitä vittua? Häh? Se loppuu vaan tohon. Ja sitten se peli jatkuu. Sekin oli sellainen sanity-efekti. Se on tosi siisti peli. Jos ikinä saatte chanssia tai vaikka emuloitte sen, niin mä suosittelen. Se on todella siisti peli. Niin, sisään vaan. Not sure. Better stay on your guard. Mä aluksi mietin, että oliko toi Pyramid Headin ääniä, mutta eipä sitä semmoista varsin kunnon raahaamista tainnut kuulua. Iso tömähdys lähinnä. Oh, lisää neuloja. Juotavaa. No tää on sairaala. Meillä ei pitäisi olla probleemaa HP-esineistä nyt. Sen muuten tuli todettua, että I wrote it down for you in a way you should finally be able to remember. Once you're in the lobby, just look around. Now remember. Nurses, doctors, trees. Huh? Hei, onks tää vinkki siihen koodiin? Once you're in the lobby, just look around, now remember. Nurses, doctors, trees. Kaikkien kasvot on peitetty. Once you're in the lobby. Tässä on vaan kahdenlaisia HP-esineitä. Alkuperäisessä pelissä on noi health drinkit. Sitten siinä on medkitti. Ja sit siinä muistaakseni on ampulli. Ampulli on full HP. Se on käytännössä tässä toi syringe. Ja sitten health drinkki siinä oli... No, sama kuin tässä. Se hiilaa jonkin verran. Ja medkitti oli semmoinen mediumi. Medium hiili. Niin ne on nyt sen skipannut tässä kokonaan. Mutta so far tämä on ihan toiminut, että tässä on vaan kahdenlaisia. Toi health drinkki on tarpeeksi tehokas, niin kuin päästämään sut niin kuin pahimmasta pälkähästä. Toi oli creepin näköistä, kun sä vaan kävelet sieltä, Maria. Lopeta, älä viitti. Okei, meillä on paljon jäljellä tästä käytävästä vielä. Ja toi, että sä voit käyttää ne nopeasti vaan painamalla kolmiota on tosi hyvä. Se on myöskin immersiivistä, koska sun ei tarvitse seikkailla valikossa koko ajan. Myöskin tää, että sitten sun ei tarvitse vaihtaa menun kautta pistoolia ja sun muuta, niin on hyvä touch. Ei siinä oo mitään vikaa. Ne menut on nopeita käyttää alkuperäisessä, mutta tässä pelissä tää on toiminut tosi hyvin. Minimaalinen niin kuin menujen pläräys. Tosin sit kun tässä pitää mennä menuihin, niin näitten memojen sun muiden selaaminen on kieltämättä vähän pain in the ass. Ja kuitenkin kiva, että sä pystyt niin kuin tutkimaan näitä täältä tälleen klassisesti. No, täältä voi myöskin ekuippaa, jos haluaa. Very cool and good. Sit vaan maagisesti spavnaa toi putki käteen, kun sitä eniten tarvii. Okei, katsotaas, pitikö mun teoria paikkansa? Okei, elikkä oliks se... Okei, Nurses, Doctors, Trees. Katsotaan, se kirjoitti sen tonne. Nice. Mä taas vahingossa painoin
kartan auki, mutta käy. What's your lobby? Nurses, doctors, trees. Okei, okay, no esim. Tässä oli tohtoreita, eli kaksi. Onko täällä jossakin kuva, missä on sitten nurses? Ah, siinä. You looking for something in these photos? Ei, mut mä huomaan jotain. Noitten naamat. Ne on... Niitä ei tunnista. Okei. Okay. Elikkä nurses in training. Niitä on 7. Eli 7, 2 ja... 4. 7, 2, 4. Seitsemän, kaksi, neljä. Yep, I'm a fucking genius. Second floor? Ei. Bay, fuck. Joo, joo, sama, mä oon samaa mieltä, Mari. God damn it. Vedetään save. Jos yhtäkkiä me räjähdetään kappaleiksi, niin ei oo kiva sitten juosta ees taas ihan turhaa. Mun ränkki kusee! No, challenge runit on sitten myöhemmin. 6 tuntia jo. Hemmetti sentään. Niin joo, by the way, jos ei se ollut obvious, niin tää sairaala on meidän tokakenttä, jos... This place feels so empty. More than the other places we've been. No siis tavallaan, niinku ehkä sen voisi kuvailla sille, että täällä on niin paljon enemmän juttuja sisällä, mut kun täällä ei oo ketään, se tuntuu siltä, että täällä pitäisi olla, mut ku ei oo. Se kerrostalo, siinä oli vähän erilainen vipa, no Maria ei ollut siellä. Mut se kerrostalo niinku vaan oli, että joo, tää on vaan hylätty. Ja kun meillä on niin paljon käytäviä, missä me juostiin, niin eihän kerrostalon käytävillä ole ketään. Ei, et sä odota näkeväs ihmisiä siellä. Mutta tää on ympäristö, missä sä olettaisit ihmisten olevan. Okei. Okay. Basement. Mistä me päästään basementtiin? Lukittu ovi tuolla. Joo, nyt kun siinä on toi ympyrä, niin se meinaa, että siinä on niinku ihan, you know, niinku meidän pitää löytää avain siihen. Toi on vasta lukittu toiselta puolelta toi, mikä on meidän edessä. Niinku toi. No, kai me mennään toiseen kerrokseen sitten. Se, että miten me päästään basementtiin toisesta kerroksesta on, kun me mennään tästä. Hetkinen, lukitsiks Laura sen oven? Nyt pitää varmaan käydä vaan varmistamassa. Keep door closed. Aha. No, noudattaa se jotain sääntöjä se Laura. Tuli vähän Last of Us mieleen tästä, kun täällä on mitä kasvustoa näin paljon. Niin on se Last of Us 1 main menu. Siinä on se ikkuna, missä on kasvia ympärillä. Voi alaspäin vaan. Me, ihan niin kuin me laskeuduttaisiin helvettiin tai jotain. Paljon meillä on pistoolin, kuten... Aivan helvetisti! Herra mun jee! Me voidaan niinku alkaa fucking vetää kunnon John Wick-settiä täällä. Bang, bang, bang vaan. Okei, okay, hell yeah. Okei, okay, mitä te ootte pitänyt basementissa? Tossa nähtävästi on... Oh, no. Okei. Okay. Joo, okei, okay, joo, täällä on kaikki. Joo. Mitä sä teet? Älä... Älä mee... Hei, mä arvostan sun proaktiivisuutta ja silleen, mutta sulla ei oo asetta. Älä mee ite tekee mitään. Anna mies hoitaa, minä hoidan. Minä olen strong man, huuka, mulla on putki. Okei, okay, sulukos. Joo, no täällä mitään potilashuoneita ei tietenkään ole. Täällä on kaikki niinku... No, niinku mestan toimimiseen liittyvät asiat. Veden lämmittimet sun muut. Vesi, kuuma vesivaraaja! Tosin nyt kun me ylipäätänsä tiedetään, että me ollaan maan alla ja tämmöisessä pimeydessä, niin missä vaiheessa joku hyppää jostain? Nämä isot huoneet on kans niin ahistavia. Saa niinku tuntemaan itsensä niin pieneltä. Oi!
Meidän radio. Okei, se siitä rauhasta. Parempi alkaa pelkäämään taas. Okei, no mä oon pelannut Amnesia The Bunkeria, mä tiedän mitä tälle tehdä. Ja ehkä sit kun saadaan valot päälle, niin se pitäisi hirviöt pois. Ap! Siellä meni. Onkohan henkilökunnasta sittenkin jotain jäljellä? Okei, tää on vaan paskasta vettä, eiks va? Oho! Hää! Mitä?! Hää? Mikä vittu?! Saatanan! Hemmetti! Nyt pitää alkaa katsomaan jokaisen saamarin pöydän alle ja kulman taakse taas. Nää on viekkaita paskoja! Jossain vaiheessa toi Maria vielä säikäyttää, mutta mä oon ihan sata varma. Se pamahtaa jostakin offscreenistä yhtäkkiä suoraan tohon kameraa eteen. Onks tuolla jotain? Ah! No, tällä kertaa et yllättänyt, ainakaan tarpeeksi. Bitch. Okei, missä me... Okei, me ollaan menossa toiseen boilerihuoneeseen. Okei, tää ei nähtävästi johda mihinkään. Aha! I see you! Siitä saat! En tiedä tosiaan, tekeekö tää putki oikeasti yhtään sen enempää damagea kuin se lankku, missä oli naulat, mutta tässä on paljon iskevämpi ääni. Tommonen oikein niinku painava tömähdys. Bensa. Danger, extremely flammable. Niin kuin bensa yleensä on. Empty fuel can. Okei. Myös pitää vielä löytää sitä itse bensaa jostain. Tää muistaa pitää tää ase ladattuna. Toi 10 kutia on yllättävän vähän. Mitä? Okei, jossakin on piilossa taas tommonen. Tommonen jalkapari. Tulehän tanssimaan nyt, missä ikinä oletkaan. Mä en liikuta mitään kärryä mihinkään ennen kuin mä löydän tän. Meidän radio on aika hiljaa kyllä. Ah! Mitä? Miten mä... Miten te onnistutte? Te liikutte niin nopeesti! Ah. Se oli täysin primaali reaktio. He, ja iso anteeksi, jos mä oon tuhonnut joltakulta tärykalvot noilla mun miehisillä kirkumisella. Koska tässäkin kävi nyt taas se, mä tulen tänne huoneeseen, mä katon, että onko täällä jossakin, ja heti kun mun aivot rekisteröi, okei, täällä ei oo mitään, sit se hyppää esiin, ja se on täysin fresh scare silloin. Just kun mä niinku, tiedätkö, I lower my guard. Okei, tonne Storageen pitäisi päästä seuraavaksi, sinne me päästään tällä kärryllä hyppäämällä tosta. Yes, we got this. Mitäs? Mitähän tuolta tulee? Laundrys... ei, sieltä varmaan pudotetaan pyykkiä. Joo. Kohta sieltä putoo joku vihollinen. Mieti. Mieti, kun tuolta vaan puskisi joku ulos. Maria, viittiks... God damn it! Siinä. Hei. Mä tsekkaan tän huoneen vaan supernopeesti. Mä itseasiassa... Noin, se on auki. Voit tulla sisään. Se ovi on auki. No, hyvä. Kato nyt. En mä tahallaan sua yksin jätä. 8 syringeä. Me ollaan kuolemattomia tällä hetkellä. We can't die. Mitä? Hetkinen... Document room reception. Siis tää on tän sairaalan pohjapiirustus. Mut se on vähän... Se on vähän eri...